harjoitellaan käytännön vuorovaikutustaitoja. Tehdään simulaatio. Tästä linkistä saat työelämän keissit ja sä voit itsekin lisätä. Eli simulaatio on sellainen, että se jäljittelee todellista tilannetta ja se on tavallisesti aika turvallinen, mielekäs tapa harjoitella, saada ideoita ja reflektoida. Simulaatiomenetelmä on kokemukselliseen oppimiseen liittyvä ja sitä käytetään aika paljon esimerkiksi hoitoalan kouluissa, mutta me ollaan käytetty tätä myös henkilöstökoulutuksissa ja tänään tehdään ihan pieni lyhyt simulaatio ja se tapahtuu näin. Valmistautukaa noin 5 minuuttia eläytymään rooleissa. Siellä kun kohta katsotaan ne tilanteet, niin mieti sitä, että miten se tilanne etenee. Ja osa osallistujista tarkkailee. Eli siellä on 2 henkilöä, jotka osallistuu tähän simulaatioon rooleissa ja sitten toiset tarkkailee. Ja he voi tehdä tätä valmistautumista erikseen tai yhdessä. Että voi esimerkiksi nämä roolihenkilöt voi keskustella ensin ihan kahdestaan ja sitten tarkkailijat voi keskustella ja jakaa vaikka sitä, että mihin keskittyy. Että keskittyykö siihen, että kuka ottaa aktiivisesti puheenvuoroja tai kuka löytää sovinnollisia ratkaisuja tai niin edelleen. Simulaatio on keskustelu, jossa eläydytään rooleihin ja se kestää noin 3–5 minuuttiin. Mennään keissin mukaan. Siinä saa olla luova. Se case antaa ne reunat, mitä siellä voi tehdä. Ei ole tarkoitus välttämättä ratkaista sitä simulaatiota, se voi jäädä ihan auki. Tärkeintä on se, että on turvallista, luottamuksellista, eli mitään oikeaa tai väärää siellä ei ole. Ja sitten tämän simulaation jälkeen tehdään oppimiskeskustelu ja tarkkailijat kertoo huomioistaan, miten meni ja miten olisi voitu ratkaista toisin ja opitko jotakin. Ja lopuksi tehdään yhteenveto, eli miten tätä voisi käyttää omassa työssä. Tässä on esitelty keissit ja simulaation jälkeen palataan keskustelemaan sitten näistä. Eli sä voit valita, mä jaan teidät 4 ryhmään, 4 hengen ryhmiin. Voitte keskustella näistä keisseistä. Ja nämä keissit tuli siellä ennakkotehtävistä. Eli nämä saattaa olla teidän omia. Voit valita sieltä minkä tahansa keissin ja tehdä siitä simulaation. Kun palataan takaisin, niin mä näytän sen vielä teidän version. Eli täällä on ihan samanlainen. Ja tänne voidaan kirjoittaa. Eli täällä on mahdollista. Tämä on sen takia jätetty auki, että voitte kirjoittaa tänne muistiinpanoja, joista sitten puretaan tapaamisen jälkeen tai tämän tehtävän jälkeen. Tarvitaan siis aikaa noin puoli tuntia ja sitten keskustellaan.